Se olisi nyt sitten vielä kumminkin tämmöinen saatanan hyvä juusto makaryliherkku. Tätä menee yllättävän paljon muuten tätä juustoa, kun tässä on. Tää on nyt toinen päivä, kun mä en käy paskalla ollenkaan. Tässä on semmosiakin hyviä tervehdyttäviä vaikutuksia, ettei tarvitse paskalla käydä ollenkaan. Sitten tulee semmonen yksi kiinteä kunnon pikku kikkare sinne kohti itämät. Nyt annetaan sen siinä vähän aikaa hautua, niin otetaan tosta toi. Tässä on vielä ne viime kierroksen hyvät maut matkassa. Olisiko sinne pitänyt laittaa vähäsen vielä? Laitetaan kakkoselle, saatana. Otetaan tosta noi makaryllit. Makaryllia! Nää pistetään vielä. Tässä on nyt kuulkaas oikeesti köyhä on saatana taas silleen, että mä joudun nyt olemaan tässä saatana jonkun aikaa. Huomenna mä pääsen ehkä käymään yhdessä paikassa, mutta tää on tällaista, kun joutuu odottelemaan sitä, että tulee aina ne sossun rahat saatana, että pääsee yleisötkään jotain mihkään. Tässä saattaa viikkokin mennä perkele himassa, ettei mitään, mutta täytyy olla tyytyväinen, että katto on pään päällä ja makaryllia on tässä ja tälleen. Antaa sen siinä hautua vähän aikaa, siitä tulee hyvä herkku. Mä näytän vielä, että miltä se herkku näyttää. Mä tulin nyt tonkimaan tänne. Ai vittu, onko ehjä? Nyt se löytyy. Nyt mä lähden etsimään muuten, kuulkaa sitä vikaa sieltä. Suostuskohan tää toimimaan? Miten tää on näin solmussa? Onkohan tässä oikeesti elämää? Miksi sä olet näin saatanan solmussansa? Voisko tää toimia? Mä en kyllä tullut tätä etsimään, mutta nyt se tuli ikään kuin vastaan. Mä tulin itse asiassa etsimään sitä. Mulla olisi näitä Amikan lisäkorppuasemia täällä. Tässä olisi helvetin hyvä samalla nyt tietysti. Muuntajia mulla on siinä 1, 2, 3, 4, 5 kappaletta näihin amikoihin. Siitä löytyy yksi hiiri. Eihän se Amikan vittu, eihän se tällainen nyt ollut, saatana se kaapeli kuitenkaan. Katotaas nyt. Mistäs me nyt löydetään yksi Amika? Silleen, ettei täältä tuu kaikki alas. Se onkin vähän vaikeampi tehtävä, saatana. Pääseeks täältä nyt nykäsee? Yksi. No se saatana nyt kääntyi tolleen. Katotaas tätä. Olisiko niin hyvä säkä, että olis Joystickki. Missä täällä on monitori? RGB-video. Herra Jumala, löysiks mä saatana ihan oikeesti sen kaapeli? Miksi mulla on sellainen muistikuva perkele, että se olisi ollut tollanen samanlainen? Hei, nyt alkaa kuulkaas toi vitun lyyti kirjoittaa. Katotaas tänne. Oisko niin hyvä tuuri, että otetaas toi kamera ihan vaikka tohon noin. Käyks tää tänne? Tämähän on vielä. Niin, ja käyks tää siihen 600 amikaan? Tää kyllä kävis tähän näin. Se ois siinä. Ja ilmeisesti tää johto on nyt sit se johto. Mulla ei oo ku yksi tällainen johto. Amikoita mulla tossa on jonkun verran. Toi lähtee nyt yläkertaan. Jos mä nyt saatana saisin jo Amikan tulille. Mun
nimittäin täällä muutama on. Mä on, tää on varmaan se geenivirhe. Tää on varmaan geenivirhe, mut mulla on siinä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 amikaa, 12, ja mulla on niitä vielä jossain muutama. Enkä oo ajatellut näistä luopua, koska näitä ei enää oikein taho mistään löytyä. Eikä näistä nyt perkele sellaisia rahoja saa, jos niistä 50 saa, niin vaikka mä oon perseautinen, niin mä kyllä hahmotan sen homman, että mä en nyt vittu ihan oikeesti sillä 50 en saa sitä iloa elämään, saatana, mikä näistä nyt sitten tulee. Pysyykö se nyt siinä? Pysyy. Eli siinä on ne mun amikat nyt sitten. On siinä 164-kin. Siitä mä voisin periaatteessa luopua, mutta ei oo povereita eikä mitään. Tai vittu, niin, kun ei niistä kukaan oikein maksa mitään. Kattokaa, miten hyvä tuoli siinä on. Tää pitäisi saada kuntoon. Tää on niin söpö. Mun pitäisi saada se. Laitetaan tää tänne. Kattokaa nyt, miten kaunis se on. Tää on nyt vaan, pitää liimata. Tällainen sydän. Se tuo rakkautta näihin Pasiradion lähetyksiin. Sitten mä huomasin yhden toisen probleeman. Eli toisin sanoen, tässä on taas joku vitun oma laturi. Tässä on ihan joku oma laturi tässä puhelimessa. Laitetaan se taskuun ja viedään se ylös. Mutta onks meillä täällä missään nyt sähköä? Nyt testataan, toimiiks tää. Jos tän sais... Jos tällä sais niinku... Laitetaan toi. Ei vittu, täällä on väärä töpseli. Vitu vittu. Miksi tässä on joku maadotettu pistoke laitettu? Jumalauta, tällaiseen laitteeseen, missä ei ole maata tiedossakaan missään. Mikä vittu, eikä tässä olisi kato maan astoja, mutta kuhan käy maadotettuun pistokkeeseen. Niin eikö se voisi vittu olla... Eikö se olisi voinut olla laitettu perkele niinku ihan perinteiseksi? Nyt on jännittää. Kyllä tulee lämmintä. Katsotaas, miten tää... Joo, kyllä täällä varmaan parran saisi palamaan. Mulla oli nimittäin joku... Vittu, onpa hienoa, kun tänne on tehty tällainen pätkivä. Eikö tähän saa mitenkään... Nyt me lähdetään etsiä siitä vitun yhdestä telkkarista sitä vikaakin. Nyt meillä on tässä ohjelmaa taas tälle illalle. Mukavasti. Tähän pitäisi saada lisää. Tähän voisi laittaa lisää noita pistokkeita. Kukas tulee jeesaamaan, että siivotaan tää paikka joskus kunnolla? Saa sitten siitä itselleensä tavaraa. Katselin tämän ihanan soikun videon tässä äsken. Ihan oli kivoja farkkuja käynyt ostamassa silloin, fyrkkaa käydä ostelemassa noita. Ai että, kun teki hyvää katsella sit soikkuu välillä tossa. Silloinkin nyt hyviä videoita tossa ollut. Mä niin rakastan niitä sen videoita, että mä kattelen kaikki läpi. Kaikki mä kattelen. Ja ois kiva joskus tarjota sille soikulle jotain makarylliherkkua. Makarylliherkku ois kiva tarjota, ja vai mitä, Rontti? Makarylliherkku. Häh? Makarylliherkkua tarjoillaan soikulle, saatana. Mun pitäs nyt vielä löytää niitä latureita. Missähän ne laatikot oikeesti on?
Niin se helvetin kolmas käsi tippu tuohon maahan. Niin mä en muistanut sitä nostaa. Mulla on ihmiset kurkkaas muisti niin helvetin huono jo nykyään. Mä vien tän kyllä ylös. Nyt meillä on se vitun Amikan johto. Tää on ihan saatanan hieno homma, että se löytyi tosta. Se oli ihan vahingossa tuli. Miksköhän mä en sitä löytänyt silloin, kun mä sitä etsin? Täältä... No, en mä nyt kun on rontti tossa, niin olkoon. Tähän mun pitää vielä tänään tulla, mä en sammuta näitä laitteita, kun... Mitä rontti? Älä tiputa sitä. No ei siellä oo kuule mitään. Joo, mä lähden virittelee, kuulkaas nyt sitä Amikaa ja... Mun pitäs oikeesti viritellä toikin kamera tuolta. Pitäis tännekin tulla melkein tekee lähetys jossain kohtaa. Rontti! Rontti! Tuleksä? Lähetään! Mene, mene! Tässä on näitä helvetin hyviä. Mä sain yhdestä roskiksesta tällaisia. Mikähän sillä nyt on hätä? Me käveltiin lenkki äsken, mutta onko se nyt sitten paskattaako sua? Mennäänkö kakalle? Ulos! Lähetäänkö? Tule! Huomaatteko te, että tällaisella afgaanin vinttikorilla on vähän niin kuin lyhyt sytytys, saatana. Tai pitkät piuhat, kun käsketään ja pyydetään. Niin... Mutta tällainen mä meinasin, että... Jos toi nappula on kunnossa, jos ei se oo kunnossa, niin sit se saatana ohitetaan. Ehkä mä en sitä nyt vielä mihinkään. Käydään me rontti nyt tekee vielä kakka. Saatana nää on muuten tää kenkä on... Elä viitti tolleen tehdä, hei. Kenkä on... Ongelma on kyllä vittumainen, saatana, ku... Mitä sä räyhäät siellä? Räyhää. Räyhää. Yksi kenkä hiertää, toinen vuotaa vettä. Tää on just se, mikä vuotaa vettä. Lyödään tääkin. Täällä pitäisi siivota. Ja käydään tarjoamassa rontille nyt vielä paskannusmahdollisuutta. Mä äsken kävelin pitkän matkan. Otetaan tosta. Lähetäänkö? Tänne. Tällänen. Mennäänkö? Häh? Lähetään. Kova sana. Kova sana. Niin. Kova sana. Sano kova sana. Vähän sulla luistaa, kuule, tarvitsetko talvirenkaat sulle laittaa. Talvirenkaat. Niin. Talvirenkaat sulle pitäis laittaa, saatana. Makkara. Missä kissa? Tule tänne, tule. Lähetään. Rontti, mennään. Täällä. Ulos. Nytkö lähettiin? Noniin, lähettiin pissille. Joo. Ai, noinkin valot on tollasia, että... Ne vähän syttyilee siinä silleen jännästi. Laitetaan vaikka toho. Meidän... Vittu, tää ei niin mahu tähän. On nyt saatava vaikka... Miten tää nyt on näin vaikea? Jalustahan tietysti olisi ihan kiva, mutta... Mä taas kattelen. Meillä on tässä tällainen... 600 A600, joo. Miksi Rontti söit sitä heinää? Rontti söi meinaa heinää. Mikä vittu täällä on joku ihmeellinen
sinitarraviritelmä. Mihin tämä? Hei vittu, eikö täällä ole soikkarille paikkaa? Onko se täällä... Mikähän täällä nyt oikeesti on? Onkohan se toi peli kakkonen? Ei täällä oikein muita vaihtoehtoja jo tälle... Tälle systeemille. Noin. Mites tämä? Hiirihän me halutaan tänne myös, eikös vain? Hiirilainen tosta. Joo, toi sitten. Onks tässä muuntajassa virtalähde? Tai siis toi katkaisin on. Laitetaan tota. Toi puoli me laitetaan nyt sitten tähän Amigaan kiinni. Mitäs tää? Voi vittu, Hiana Sistressin levytippu. Toivottavasti ei nyt mennyt rikki. Niitä kun ei yllätyksellisesti nyt ihan saatana kasva puussa. Noin. Otas toi tunne. Sitten se vitun monitorin piuha tosta. Onks tää nyt sit oikeesti sama? Mihin tää tulee RGB? Onks se nyt... Video. Tohon. Tuleeko se nyt siihen? Tätä on varovasti pyöriteltävä, nimittäin nehän voi sieltä piirilevystä murtua, tiedättekö te ihmiset, nämä systeemit. Nyt meillä on... Mä haluun ton tonne vielä ja... Toi me halutaan ihan muualle tosta pyörimästä. Noin. Sitten me tota... Halutaan... Me halutaan tota... Tähän... Saatanan Commodoren ihan oikeeseen alkuperäiseen... Monitoriin me halutaan nytten tota videopiuha tänne. Olisiko se tohon noin? Pyöritellään nää kiinni. Menes nyt. Sitten mä en tarttis kuulkaa saada jostain... Tohon, se olisi nyt sitä myöten valmis, että virtaa peliin. Me tarvitaan nyt tota... Jossain täällähän sellainen oli. Onks jo tossa? Tässä on aika pitkä... Pitkä pätkä johtoa. Tää laitetaan tänne monitoriin. Eli... Tällainen johto. Ai vittu perkele, mähän tarvin saatana. Mistähän mä muuten ne löydän? Siis tarttis vetää vielä toi noi. Ääniähän meillä ei nyt täällä vielä ole, mutta ehkä joskus. Olikohan ne tuolla takaa ne äänetkin? Oli. Nyt katsotaan sitten, että sauhuaaks tää saatana. Nimittäin tilanne on nyt se, että tätä ei ole kytketty virtoihin varmaan 5 vuoteen. Jotain siellä tapahtui. Suuri jännite tuli. Okei. Lyödään sitten tämäkin vielä päälle. Hamikan virtalähde. Tosta käyntiin. Onks tää rikki? Onks toi rikki?
Täältä ei niinku... Ei syty valo. Mitäs tää tarkoittaa? Perkele. Niin kun näette, niin toi lähti kylläpä. Se on hyvä asia. Onkos mulla oikeesti rikkinäinen Navigon poveri täällä, saatana? Otetaan sitten, saatana, tästä tällainen toisenlainen poveri, perkele. Eihän tietysti missään ole sanottu, että tää on ehjä tää Amiga, mitä mä nyt tässä yritän käyttää. Tää voi olla ihan täysin rikkikin. Nyt siellä on virta tuolla. Onko se nyt toi? Mikä täällä nyt menee minne? Tää on toi poveri. Ei mä usko, mä luulen, että se on poveri vika tässä kohtaa. Nää onneksi on kuitenkin kohtalaisen helppoja korjata. Ai niin, olisin tossa pitänyt palaa vihreä valo ton vitun virta. Tiedättekö te, että se löi kipunaa, saatana. Eli tääkin on rikki. Ja se oli tietysti vittu kiinni täällä koneessa. Toivottavasti ei tullut muuten jännitepiikkiä. Nyt meillä on ilmeisesti kaksi rikkinäistä Amigan virtalähettä tossa, mutta kun noita ei mistään saa, niin noitahan nyt ei voi heittää menee. Noita ei oikeasti voi heittää menee. Katsotaan nyt samalla tätä telkkaria tässä. Täytyy mennä tuonne alakertaan etsiä sitä poveria, niin löytyy. Laitetaan tää. Kattokaa nyt heti, kun meillä on täällä vähän tällaista pientä Axonia, niin meillä... Mistähän tää lähti muuten päälle? Tääs tällainen tapaus. Minkäs takia tää ei muuten... Aletaas lämmittelee tätä saatanan laitosta. Ihan vaan. Mistäs päin tätä nyt alkais säätämään? Mä melkein lähtisin ehkä lämmittää. Tossa on tollasia pieniä konkkuja. Ja tossa. Mun mielestä tuolla nyt ei voi olla.
Niin siellä muuten palaa vihreä, saatana. Ei pysy päällä, saatana. No. Siellä palo vihreä. Tässä saatana oli jo kuva. Mä mitataan nyt noit verkkolyyttäjäkin tossa saatana. Ei niin vittu täällä voi olla, saatana. Voihan nääkin. Vittu, jos se on tällä kortilla tää ongelma, niin mä sanon tälle morjes. Tässä ei perkele edes nää, saatana, että... Mitä tää tekee? Joo!
No tässä oli jo kuva, saatana. Se oli nimittäin jo kuva, saatana. Et siinä mielessä tää on nyt vähän ikävä. Ikävä homma. Täällä jotain saatanan hakkurikohtaa. Joo, ei se kyllä tästä nyt heräile. Mun pitää lähteä niitä virtalähteitä etsiä. Toi poveri lähti kyllä käyntiin. Pistetään se kiinni. Hajosko täältä nyt sitten tää nappula? Olihan siellä alhaalla niitä virtalähteitä. Käydään hakemassa niitä sieltä kohta. Nyt mä otan saatana iltalääkkeet ja tota... Aattelin kohta pistää kahvi. Tuli 12 ja 12 pitäisi ottaa ne lääkkeet. Ja tota, näin poispäin. Ehkä tää tästä. Ehkä tää tästä vielä. Malttakaa nyt mielenne, kohta tulee. Kohta tulepi. Oliks meillä täällä jossain? Mä en muista. Kyllä mä jossain muuallakin niitä Amikan povereita olen tota nähnyt, kun siellä alha. Mikäs tää? Niin tää oli se mikseripöydän poveri. Vittu, mikä kommunikaattori tossa. Saatana. Ai. Kattokaa ihmiset, mikä siinä on. Nyt tulee vähän pidempi video, ei kai se haittaa teitä. Tuossa oli joku valitti eilen, että tulee liikaa videoita, että häiritsee kuulemma, kun etusivu on täys kaikennäköistä viherahoa, mutta eikö sen perkele saa jostain sen syötteen pois? Mutta mikä siinä on idea sitten, että tilaa kanavan, jos meinaa, että ei tuu niinku videoita? Et kun mulla on vähän se motto, että mä yritän teille näyttää täällä kaiken näköistä, mitä mä täällä rakentelen ja teen, niin se on se juttu. Ei löydy täältä kyllä nyt sitä poveria. Täytyy... Vittu, mä lähden saman tien. Menkö samaa videoa, perkele. Se kai toi mitään haittaa. Otetaan puhelin mukaan ja... Painutaan tonne alas. Sieltähän se saatana selkeä. Tietysti me katsellaan tässä matkalla, että voisiko niitä Amikan povereita olla täällä. Niin toi Amikan, ne pitäis yhtenäisesti tulla vakoliittimet alas. Kaikki Amika-rekvisiitta pitää saada nimittäin samaan paikkaan, ja se on semmonen juttu, että ne viedään kaikki alas. Kaikki Amika-rekvisiitta. Vittu, nyt mulla on joku
piikki tossa. Tossa noin. Viedään tota tää. Mun täytyy kohta nimittäin ottaa toi saatanan. Tässäkin on amikarekvisiittaa, hei ihmiset. Tää pitää viedä alas. Kukas muuten tietää, mikä tää on? Mä otan teille kohta paremman valon, niin näette. Tää on vähän sellainen homma toi amikalelu, että... Vittu, sinne jäi muuten virta sinne pirkeleen telkkariin. Toivottavasti rontti ei ne haistelee. Rontti ei ole kyllä haistellut koskaan telkkareita. Tuli mulla Hollolassa, niin mulla oli telkkarin takakarski auki. Niin ei se mennyt sinne. Kyllä se tietää. Ja samoin niin osaa varoa kuuma. Sanoo vaan, että varo kuuma, niin osaa varoa tota. Osaa varoa niin tota sellaista tilannetta, että jos niinku on ruokakin vähän kuumaa, niin ei oo mitään hätää silleen. Tota joo. Kyllä me tänään pyritään pelaamaan amikaa, kuulkaa ihmiset. Jotain amikaa, se on oikeesti, se on, mulla on modulaattorikin jossain. Tässähän näitä nyt on. Laitetaan. Mihinköhän nää nyt laittaisi? Tässä näitä on näitä korppuasemia ja... Niin tämä! Kertokaas ihmiset, mikä tää on. Tiedättekö te? Tämmönen kortti. Tää liittyy hyvin läheisesti amikaan, mutta... Siitä teille on nyt miettimistä, että mikä se on. Mikä on tämä... Tämä... Kortti. Nyt sitten... Mistähän mä saan muuten sähköä tänne? Olisiko tossa niin hyvä tuuri, että tässä olisi, tässä pistokkeessa olisi sähkö? Tässä on sähkö. Mä pääsen testaamaan. Täällä on nää mun... Nää videokasetit pitäisi. Tässä on... Kaiken näköistä... Kasettia. Nää pitäisi saada kaikki jonnekin. Silleen laitettu, että mihin mä nyt nää laitan, saatana? No tossahan se modulaattorikin menee. Tossahan se on. Tällä laitteella saa television näkymään. Toivottavasti me emme tarvitse tätä. Tää ei kuitenkaan anna mitään hirveän hyvää kuvaa. Mut jos meille joskus tulee Pasiraadion lähetys, missä pelataan niinku amikaa, niin se tarkoittaa kuulkaa sitten sitä, että sit pitää... Tossa on amikan pää. Tossa on toi pää. Katsotaas, mitä täällä tapahtuu. Laitetaan tää niin sanotusti sähköihin. Katsotaan. Oliko se silleen, että kaikissa näissä amikan... Näissä kaikissa amikan povereissa ei muuten ollut sitä valoa. Eli mä en pysty sitä nyt täältä sitten niinkö tsekkaamaan, että mikä näistä toimii. Olisiko tässä ollut valo? Ei vittu, nyt tää menee vähän hankalaksi, tää ikäväs tää homma. Tää menee nyt tosi ikäväksi, te ette näe mitään. Nyt teidän pitäisi taas nähdä vähän se, kun tässä säädetään. Voisko tää? Mun mielestä näissä oli joissain lamppu. Oliko se sitten joku uudempi, vanhempi kuvio? Mun mielestä ledipalo jossain. On näitä tässä, näitä vitun virtalähtiä. Tuolla on muuten toi juokosasetkin, saatana. Mitäs täällä näkyy? Vittu, mä en muuten näe, saatana, että... Tää menee nyt vähän tällaiseksi ikävälle linjalle. Tää homma.
Pitäisikö mennä soikun video katsoa tähän väliin? Sieltä tulee niin harvoin sitä materiaalia. Olisiko siellä tullut sitten raja täyteen, että ei kannata uppia enempää. Se on vuoden loppu tässä. Soikun ei kannata uppia. Ei täällä. Mistä mä löydän yleismittarin? Mulla ei täällä tossa on. Nyt täytyy ruveta kyllä saatana ihan reilusti mittailemaan tätä hommaa. Tähän olisi kiva saada muuten valo. Ehkä sekin joku päivä tähän saatana saadaan. 20 volttia alue. Eikö siellä ollut 12 volttia tässä amikassa ja jotain? Katsotaas nyt. Nyt se on onnilla. Onni on. Kel onni. Se onnen saatana kätkeköön. Mikähän nasta täällä on mitäkin nastaa? Ei ole mitään käsitettä. Nyt kun se kolmas käsi on ylhäällä, niin sitä tarvittais perkele täällä alhaalla. Katsotaas. Täältä tulee vittu enemmänkin kuin laki sallii. Täältä tulee 21,5 volttia. 12. Tässä on ainakin ehjä poveri. Niin se taas toi kiinni. Perkele, mä oon unohtanut ihmiset, niin mä olen unohtanut vittu, niin noit yleismittareita perkele aina, että nyt mä laitoin sen kyllä kiinni. Siinä olisi nyt kuulkaa ainakin tolleen niin kuin yleismittarilla mitattu ehjaa Commodore. Täällä on tätä paskaa. Pitäis pitää ne siivoustalkoot. Mennään sitten kokeilemaan, mitä toi sanoo. Sieltä ainakin tulee sitä sähköä saatana. Mennään Tää on hieno. Kiitos siitä. Kiitos siitä. Sit lähdettiin testaamaan saatana. Jos me jumalauta saatas jo vihdoin ja viimein toi vitun vehje tulille. Se on kun ne seisoo ja seisoo ne on, niin ne menee perkele kuitenkin rikki. Ei nää. Nää ihan oikeesti laitteet tykkää huonoa, kun ne seisoo. Mä en tiedä, onko se konkat vai mitkä. Mahtuukohan YouTubeen tällainen video? Tässä varmaan on 3 gigaa kohta saatana tavaraa. Toivottavasti mahtuu. Tätä kestää kuulkaas tunnin uppia. Puoli tuntia ainakin. Kun ei tässä ole kuin 10 megaa uppia, niin silleen silleen ihan hirveitä bileitä pidellä, kuitenkaan. Onhan se enemmän kuin Mokkulalla useimmiten, mutta ei sillä nyt mitään kauheita bileitä perkele pidellä. 10 megaa vaan. Se on aika vähän. Tai miten ton ottaa? Jossain mielessä se on aika paljon. Noni. Hyvä vahtikoira siellä. Miksi se rontti siellä on? Sit jatkuu tässä tää homma. Noin. Tää on nyt mitattu. Laitetaan tää tähän. Laitetaan tää tänne. Tää olisi tosi mukava, kun tää pelaisi. Mites ei tää lähde päälle, saatana tää laite. Mikähän tästä nyt oikein hallus? Jätään sieltä virrot irti. Mä kattelin sitä jo pari tuntia.
Noni. Kuulitte sitä, mikä ääni sieltä kuuluu? Nyt me otellaan sitä A:n kuvaa sinne, saatana. No, vittu se kuva nyt tänne. Miksi ei tuu kuva? Mikä? Mikä siinä maksaa? Miksi ei tuu kuva? Eihän täällä nyt pätki joku johto. Eihän täällä nyt pätki. Mitähän siinä muuten on, ettei sieltä tuu kuva? Kyllä se... Jotain siellä niinku tapahtuu. Mikä vittu siinä nyt? Mitenköhän se meni? Onks tää rikki tää vittu 600 Amiga? Perkele, jos se on rikki. Tää on kyllä tosi ikävä juttu. Vittu, vaihdetaan toinen Amiga sinne saa. Saatana. Samahan se nyt sit on. Kyllä se niinku jotain tapahtuu. Otetaan taas virrat irti. Mikähän tänne aiheuttaa? Tää ois ollut niin kiva. Kyllä siellä jotain siellä vilahtaa, mutta... Ei sieltä tuu kyllä kuvaa. No. Otetaan toi... 1200, mä en tiedä mitä ero on 500 ja noilla, mutta tota, tyy joku testikulma vielä tähän lätkästä. Otetaan tämä täältä nyt sitten tänne. Mitähän tää 1200, niin mulla ei ole mitään käsitystä, että miten nää, onks nää yhteensopivia keskenään ja miten ne on yhteen sopivia ja... Noin, se johto on siellä. Mä en käsitykseni mukaan tarvi tänne mitään muuta kuin sähköä. Vittu, täällä on kiiltolevy, hei, kuunnelkaa. Kuunnelkaa. Mun mielestä tuolla on kiintolevy. Nää on nää värit kyllä vähän. Ehkä vaatis pientä laittoa. Miksi on punainen? Toivottavasti siellä ei ole muuten se RGB-piiripasko. Tää kyllä täällä vähän pätkii. Tota... Minun mielestä siellä on kiintolevy. Voiks vittu mulla olla Amikaulun nurkissa pyörimässä, missä on kiintolevy, saatana? Kyllä siinä niin kiintolevymäinen soundi, saatana, on, että tällaista. Mihinköhän täällä nyt sitten, saatana, lyödään nämä hiiret ja systeemit? Toi on kyllä perseestä toi. Kumpihan täällä on kumpi, kun ei taas vittu nää. Hei saatana. Vittu, kyllä mua vituttaa tää heikko näkö. Kumpi tää on? Tää on soikkari. Tulee toho. Miksei se muuten mene sinne? Noin. Meni. Se on aika varovaisesti näitä käänneltävä, kun siinä on... Jos en mä tätä nyt saa tulille, niin täytyy sitten joku 500 käydä hakemassa. 500 Amiga käydä hakemaan. Siinä on Audio LR. Vittu, tässä on RF-modulaattori sisällä näköjään tässä vehkeessä. Sisään rakennettu. Tota... Meillä ei nyt on niitä... Meillä ei nyt on niitä
Mihin se nyt tippui se saatanan johto? Tippuuko se nyt jonne? Se tippui tohon. Tää voi olla rikki tää johto, saatana vähän. Se ettei kaikki värit tule. Ehkä. No niin, nyt päälle se. Punaisena on, saatana. Miksköhän se on tollanen? Kato taas! Tunkee toi tonne koneeseen. Tunnistaaks se? Tämähän... Tämä on lupaava. Ei vittu, tää on... Perkele. Täällä ei näy kuva kunnolla. Kyllä se ei kahdistu. Mikähän sen nyt tekee sitten? Ei tahdistu toi kuva. Olikohan täällä jossain jotain vitun säätöjä? Täältä ei tuu kunnon kuvaa. Mikähän tän tekee? Mutta... Aina lähtee etsimään sitä 500 amikaa. Tässä on... Hetkinen, tää on muuten jännä. Tämähän ei vilku tässä näytössä, tää amikan näyttö, ollenkaan. Mutta... Toi vitun kiintolevy mua ihmetyttää tuolla, saatana. Vai eiks Kiana Sisters toimi tässä 1200? No. Vähän hitaasti lähtee käyntiin. Ei ne kaikki ei ollut yhteensopivia mun mielestä. Tossa tuli se aloitusjuttu. Täällä ei näy ihan kaikki. Ahaa. Mikä tämä räpinä on tässä? Pitiks tässä painaa... Mitähän tässä piti painaa? Toi on toi lupaava soundi. Tää oli tekniikan huippu-uutuus joskus vuonna 87. Vai 88. Kyllä mua nyt sen verran rupes kutkuttaa tää homma, että nytkö se hyytysit siihen. Että mun on kyllä noudettava nyt. Mun on noudettava 500 amika tänne keskuuteemme. Ja tätä rataa. Ehkä tää tästä. Siihen se sitten hyytyikin, saatana. Millähän tää puutattiin? Se oli noin 2 A:ta ja... Vittu kun en muista. Oliko se Ctrl ja A? En muista, saatana, kun on niin kauan aikaa. Taisi olla Ctrlit ja A:t. Joo, täällä on hard disk. Saatana. Ei vittu! Jumalauta, mä oon löytänyt... Kuulkaa aarteen. Mä olen löytänyt, kuulkaas ihmiset, aarteen. Tällainen herkkupala. Noi värit kyllä saadaan kuntoon jossain kohtaa, mutta tätä rataa.